Ruotsin salibadiliiga-ottelu, Oulun Luissinseura, M-Team Helsinki. Erinäisten vaihdettu jälkeen vierasjoukko M-Teamin voittoon. Lehdistötilaisuudella paikalla kotijoukkueesta päävalmentaja Jami Herrala, pelaaja, kapteeni Niko Pist, vierasjoukkueesta M-Teamista paikalla päävalmentaja Mika Heinonen ja pelaaja maalivahti Petri Less. Aloitetaan valmentajista. Kotijoukkueen päävalmentaja Jami Herrala. Pieni yhteenveto. No joo, vähän osattiin odottaa, että valmennuksen kanssa, että ei ole helppoa. Aika repaleista 2 viikkoa. Mutta silti pystyttiin jopa olemaan heikompia, mitä odotettiin. Et en oikein tiedä, mitä tuossa on tapahtunut. Että kaveri oli fyysisesti ja pallollisesti noin paljon parempi. Ehkä jopa enemmänkin, että oli varmaan 3-4 tolopaksi. Ei mulla ole mitään tietoa, miksi me oltiin huono. No, en tiedä. Eikä se alkoi mennä eteenpäin. Si, vierasjoukkueen päävalmentaja Mika, sama. Si. No joo, meillä on ensinnäkin tietysti jonkun verran poissa ole, mutta suhteen ja treenin viikko alla. Ja. Kyllä me tähän panostettiin, että me oltiin ensimmäinen päivä jo salissa treenaamassa kovaa, vaikka uudet vuodet olisi juhlittu ja haluttiin tosissaan tulla tänne haastamaan, että kaverit on viime pelit hyviä ja mun mielestä niin kuin siitä, mitä kävi Pasilla syksyllä pelaamassa, niin parantanut otteitaan, mutta se Pasilan peli, niin mulla jäi semmoinen olo, että me ei maaliteossa onnistuttu ja nämä nyt on aina näitä. Meillä on monta peliä tällä kaudella, missä meillä on ollut paikkoja äärimmäisen paljon, mutta ei vaan saada sisään millään. Ja eikä se edes vähän rupesi näyttää siltä, että ei taas saada, mutta toisessa edes oikeastaan se jossain vaiheessa tuntuu, että joka paikassa tehtiin ja siinä varmaan ratkaistiin tänään se peli. Että en mä nyt ihan näe, että niin suuri ero kuitenkaan tuolla kentällä oli, että osuttiin vaan tänään paremmin ja totta kai saatiin hyviä kääntöjä ja näin poispäin. MV-peli oli ihan ok silloin, kun piti torjua, niin otti hyviä koppeja. Kotijoukkueen Niko Pist, miten se pelaaja sinne? En mä tiedä. Tuntui kyllä itseltäkin tosi huono peli, tai siis itseltä ja joukkuilta, että on 4-5 hyvää peliä ollut, niin tuntuu tosi iso oleva se ero, mitä ollaan pelattu aikaisemmin. Enkä tiedä missä syy, että vähän oli niin joka tilanteen, joka vaiheen jälkeen oli silleen, että pystyisi vähän paremmin tekemään asiaa. Ja vaikka jos saatiin jokunen paikka, niin oltiin silleen, että no paikoille päästään, mutta semmoinen viimeinen puristus tuntui, että ei oikein pallottomana eikä pallollisena ei saatu irti kyllä itsestä tänne. Vierasjoukkue maalivahti Petri Less, miten se visiirin takaa sulle vaikutti? No ensimmäinen ja viimeisen erästä tuli aika, ei nyt niin paljon tullut vetoa, mutta siinä toisessa tuli sitten läpi jonkun verran vetoa. Ja hyvin äijät puolusti, että me tiedettiin kaverin vahvuudet, että sieltä tulee hyviä vetäjiä ja kantajia, niin niitä kyykkimällä niin onnistuttiin sitten tänään napsi pari pistettä. Hyvä. Sitten. Medi. Joo, sanoin Jami, että repaaleiset pari viikkoa, niin mitä tämä tarkoittaa siis? No joulu ja uusvuosi aika lailla, että sitä, mutta jonkun verran ollut reissuja. Meillä on kumminkin aika paljon lähipaikkakunnat ja tämmöistä, niin siellä ollaan vietetty jouluaikaa näin. Mutta ei se ole sen piikki, että kyllä meidän pitäisi vaan, niin kuin, vaikka olisi muutama lajikin vaan, niin ei se voi näkyä muuta paljon. Se on kumminkin 10. viikko ja olikaan 6. vai 7. peli, niin kyllä me ollaan taukoja reippu kovempaakin. Niin ei ole mitään selityksiä sillä, että pelistä se löytyy se syyllinen. Mut ei mitään pois kavereita, kyllähän ne niinku puolusti hyvin ja niin kuin sanoin, paljon paremmin teki maali, kun me olihan meilläkin jonkun verran kannattaisi. Vaikka häntä päässä on käynyt, niin se on aika hankala vastus kuitenkin. No, sitä me ollaan tässä sanottu, että ei me voiteta kettä, jos me ei olla parhaimmilla. Että ei tässä ole semmoista sarjassa, joka voittaa puolivalvolla tai vaikka 80 pinnalla. Tänään tuli taas opetus. Kaveri oli parempi ja pistet lähtee reissuun. Mitä sun mielestä Niko, siinä tokassa erässä tapahtui? Kaveri aika monta maalia pääsi iskeen. En mä tiedä. Tuntuuko, että vähän kun lähdettiin nostelemaan siinä aika holtittomasti mun mielestä, että vastustaja, kun sai erään alkuun maali, niin vähän tuntui, että nyt pitää saada
takaisin kirivaiheen, että tuntui joka laukauksen jälkeen ja vähänkin kaverilla jos pallo pomppi, niin 3-4 jätkää lähti nostaa ja 1-2 jäi alas, niin venyi hirveästi se paketti ja vastahyökkäyksistä. En tiedä monta maalia tuli, että tuntui, että aina heiduko. Lähdettiin nostamaan karvasta, niin kaverit käsi vastaan aika hyvin. Ratkaisiko se matsasti siihen toiseen? No ei mun mielestä, että on syksyllä ollut, täällä oli SSV-peliä, joku, joitain muutakin peliä on ollut 4-5 maalia oltu takana, jolla kuitenkin tuntuu ihan näkö kolmannen sairaansa kirittyä. Nyt ei kyllä oikein saatu kirin vaihtakaan tuossa kolmannen sairaansa. Millä tavalla te Mika lähti tänään haastaa Ossia? No kyllä me sitä katsottiin, mihin ne yrittää tuosta räppää ja ei voida siihen pakkeen, että ei voi vaan sitä palloa menettää. Siihen tulee hyvä tuplaus ja toinen kun ne lähti siinä nostelemaan, niin tiedettiin se, että jos me pystytään pelaamaan siitä ylös, päästiin keskustan kautta muutama kerran nätisti, mutta sitten myös toimitettiinkin sinne ylös ja kaveri on tulos meidän päätyy kohti ja sen jälkeen heitetään se ylös, niin pitkä matka on taas omaan päähän, kun voitetaan se pallo niille. Ainakin tokassa erässä saatiin siinä ihan hyvin pallollisia vaihtoehtoja sen jälkeen, että näkyy, että selkeästi rupesi vähän painaa ainakin niillä kentällisillä, jotka olisi muutaman kerran työnnyllä ja muuta. Nämä nyt on näitä aina, mitä valmentajat miettii. Niin kuin sanoin edelleen, niin maalitekopeli ja kyllä siinä kaverillakin oli paikkoja tänään, että muuten siinä toisessa erässä tänään vaan tehokkaita ja se ratkaisi peli mun mielestä. Jää, että meni 4-0 teille, mitä mieltä tuomarilinnasta? No, se on hyvä, että antaa pelaa, että yleensäkin tulee noin vähän, että tässä on ollut näitä pelejä, missä on toistakymmentä jäänyt meilläkin ja niitä mä en pysty hyväksyä, mutta tietysti vähän se linja, että ehkä meilläkin joku ylös voinut tänään olla, niin näin, mutta etenkin tänään hommassa ja tänään oli tämmöinen, että ei sen kummempaa. Kuitenkin ihan kompakti suoritus, että ei lähtenyt ratkaisemaan sen enempää peliä. Joo. Montako setkää täällä lähtee ja mennyt sitten armeijan puolelle? 3 lähti. Kuinka paljon se vaikeuttaa esimerkiksi treenaamista teille sun mielestä? No vaikuttaa se 11 pakkia ja 8 hyökkäjää ensi illan rinnalla. Kyllähän se jonkun verran vaikuttaa. Näillä näkymin 2 ensimmäistä viikonloppua ei ole pelinäkään. Jonkun verran hato Sorri Kinnunen Rautio vaikuttaa. Ei se auta, uutta miestä. Tämmöisen esityksen jälkeen ihan hyvällä mielellä ottaakin. Mites vieressä joku M-tiimiä tästä kausi jatkuu? Meillä on varmaan tässä sarjassa eniten näitä tumpla viikonloppuja. Se on lauantai Happeenpasilassa ja sunnuntai SSV. Semmoinen kevyt 4 pisteen viikonloppu siinä tulossa. Ja kotijoukkue lähtee vierasreissuun ensi viikolla. Joo, erää Indiassa. Hyvä. Ei mullakaan tämä enempää niin. Muuta kuin toivotetaan M-tiimille oikein hyvät kotimatkat ja kiitos vierailusta ja kotijoukkueelle sitten. Ajatukset kotiin seuraava viikon. Hyvä, kiitos. Eskipis. Kiitos. Eskipis.